Me lennettiin saksalaisen artistin luo ja kuvattiin sille musavideo. Liituttiin 5 aamulla tiimin kanssa ja lähdettiin turvatarkastukseen. Päästiin koneeseen ja lähdettiin suuntaan määränpäähän eli Hampuriin. Saavuttiin mestoille ja sitten lähdettiin 30 kilsan päähän junalla Bad Oldesloe-nimiseen kaupunkiin, missä tää artisti asuu ja kenen luona me myös yövyttiin. Tää äijä heräs vasta kun me oltiin perillä, joten venattiin sitä puoli tuntia ja lähdettiin kämpille. Sitten ruvettiin vähän pläänää fittiä videoa varten, josta tuli loppujen lopuksi tän näköinen. Lähdettiin kauppaan ja ruvettiin kokkailemaan. Youth World kokkikoulu. Kokkikolmas. Täällä tehdään burgerit ilman leipää. Andu Bursa näytti täällä. Ruoan sulamisen jälkeen lähdettiin tutkia kaupunkiin pikku lenkin merkeissä. Lähdettiin illalla Hampurin keskustaan ytsiin vähän lokaatioita ja testailla erilaisia shotteja huomista kuvauspäivää varten. Toka päivä Saksassa aloitettiin salitreenillä. Ei läkkäillä. Venattiin iltaa ja lähdettiin kuvaamaan. Ekan loksun oli tällainen